Moikka! Mä haluan teille, tai jos joku tätä joskus katsoo tätä videoa, niin näyttää tämmöisen tosi hienon tavan tehdä kulmakarvoja. Ja varsinkin henkilöille, joilla ei ole omia kulmakarvoja, niin tää on aika näppärä. Vähän voi olla suuritöinen, mutta kun sen hokaisee, niin sitten meneekin nopsasti, eikä ole vaikea. Kynälläkin pystyy ihan yhtä hyvin tekemään kulmakarvat ja tulee ihan yhtä nättejä, mutta tää on ollut tämmönen, minkä mä oon nyt tässä oppinut tekemään. Ja, mutta eteenpäin. Elikkä mä oon tehnyt normaali meikkipohja. Mulla on meikkivoidetta ja vähän tuollaista jotain valovoiteen tyyppistä. Ei ole puuteria. Tällä iällä ei enää käytellä puuteria, kun se tarttuu kaikkiin ryppyihin. Ja ei näytä kivalta. Tietysti voi käyttää puuteria kiinnitykseen, jos tuntuu siltä. Ja sitten mulla on tällainen ikivanha, mikäli mistä ei tullut tämmönen ripsiväriharja. Harjaan kulmakarvat puhtaaksi, koska niissä näyttäisi olevan meikkiä. Ja se ei siellä tarvi olla. Ja ihan reilusti painan ja harjaa ihan kunnolla, että lähtee ihosta tosta alta ylimääräinen meikkivoide. Ja tuolla meikkivoiteella ja tuollaisellakin on iso merkitys siinä, että miten nuo kulmakarvat tarttuu, se kulmakarvavärit, miten ne tarttuu ihoon. Sitten mulla on tämmönen Oriflamen, onko tää oikein? Oriflamen tällainen luomiväri, ei kun kulmaväripaletti. Ja tässä on tumma väri, vaalea väri ja sitten tommonen vaha, mitä en käytä. Ja mä käytän tätä tumminta väriä nyt, vaikka olenkin näin vaalea, niin oon tykännyt käyttää tätä. Vähän mikä mulla tuossa silmässä oikein ripsiirtos. Ja sit mä otan ihan vaan tälleen töpöttämällä hyvin kevyesti tuota väriä tuolta ja lähden piirtämään. Mä piirrän ensin tämän kulmakarvan alapuolen ja sitten yläpuolen ja sitten tän itse kulmakarvan, että ei tule liikaa sitä väriä, koska no sit se näyttää taas pöljältä, jos on ihan liikaa väriä kulmakarvassa, liian tummat. Niin kuin tosta vaan. Mä en ole nyt edes niinku nyppinyt kulmakarvoja, että nämä on vähän sieltä sinne päin, mutta hyvin se onnistuu näihinkin. Nypityt kulmakarvat on aina helpompi värittää, mutta täyttää, mutta mä lähden nyt piirsin noin, mä en tiedä näkyykö. Piirsin tuon yläreunan ja alareunan ja sitten mä täytän tän tällä värillä. Eli ihan mitä tähän pensseliin jää, niin sen täytän. Se on aina luonnollisemman näköinen, että jos se kulmakarva on vaalea tästä alkukohdasta ja tummenee tänne loppuun. Ja muotoa voi aina jokainen miettiä itsellensä sellaista omanlaistansa muotoa, että mikä tuntuu kivalta. Niitä pystyy muotoilemaan vielä tässä niin kuin useamman kerran. Sitten toinen puoli. Ja oikeakätisillä aina tuo vasuri silmä on hankalampi. Niin nojataan kättä vaan leukaan ja sitten tämmönen pitkä siveli on kätsä tähän. Sitten vaan piirtää. Eli tässä näkyy nyt, että mä piirrän ensin tuolta alhaalta ja sitten ylhäältä. Ja sitten täytän tän lopun.
Ja näitä ei tässä vaiheessa tarvii oikein olla minkäännäköiset, että tää tehdään eteenpäin tätä, mutta tummennan nyt vähän ja täytän suuren piirtein. Alright. Sitten mä vähän harjaan tuota ylimääräistä pois tällä minun hienolla kulmaharjallani. Sitten mulla on Lumenelta tällainen eyebrow shaping wax, eli kulmakarvojen muotoilu vähän tämän värillinen, tämmönen ruskea. Tällä ei ole mitään väliä, onko se värillistä vai väritöntä, että ne on ihan makuasioita. Mutta mä käytän tätä aika paljon ilman, että laitan muuta väriä, niin mä oon käynyt sitten tästä värillisestä. Sitten tätä harjataan näihin kulmakarvoihin ja vaan karvoihin, että ei tuohon ihoon enää, koska sillä on sulla se puuteriväri siinä ihossa, että se ei lähde liikkeelle. Harjataan vähän, että nuo kulmakarvat pysyy niinku muodossaan. Plus sitten, että se antaa sellaista kolmiulotteisuutta tuohon kulmakarvaan. Näyttää luonnollisemmalta. Ei näytä pelkästään piirretyltä. Vähän vie sitä puuterimaisuutta tuosta kulmakarvasta. Sitten tää tämmönen jippo, mikä mulla on. Millä saadaan tosi luonnollisen näköiset kulmakarvat ja siistit. Mulla on älyttömän vaaleita meikkivoidetta. Tää on Rimmelin Match Perfection 081 Fair Ivory, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, että mitä meikkivoidetta se on, kunhan se ei ole hirveän paksua ja sitten voimakkaasti tai nopeasti kuivuvaa. Että vähän rasvasempi on parempi. Ja sitten mulla on tällainen luomiväripensselli, tällainen pensseli-sivelli, tosi jämäkkä. Ja tää on tosi kapea tuosta kärjestä, lyhyt ja kapea. Eli tällä on tarkoitus tehdä näitä luomivaan. Tällä levitetään luomiväriä, ei häivytetä. Anyway, mutta mä käytän tätä tähän, koska tässä on niin hyvä terävä tää kärki. Ja mä otan ihan pikkasen tätä meikkivoidetta kädelle ja pyörittelen tän siveltimen tässä niin, että se on tasaisesti, että sit on hyvin vähän tässä. Ja sitten mä putsaan nämä kulmakarvan nämä alareunat ja yläreunat tällä meikkivoiteella. Jotkut käyttää tähän tästä peitevoidetta. Musta ne on aivan liian paksuja tähän hommaan. Mulla näkyy heti tuossa ihossa, että mä oon tehnyt tällaista. Mutta tämmönen ohut meikkivoide ei näe. Ja silti jää tuonne mukava vaaleanreuna. Ja ihan rohkeasti vaan. Mä vähän pikkasen ihan tuohon kulmakarvojen melkein vähän päällekin. Ja että mä saan tuollaisen tietyn muodon, mitä mä hain tuohon kulmakarvaan. Sitten yläpuolelta kanssa. Tänne tuli vähän liikaa meikkivoidetta. No nyt se näkyy, kun sitä tuli liikaa. Ei se mitään, me häivytetään se pois. Kaikki on aina korjattavissa, vaikka kuinka töpäksi. Sitten tietysti tätä loppusiistimistä voi tehdä toiseenkin suuntaan. Eli mä kohta otan vielä tuolla tuolla kulmavärillä, tuolla puuterimaisella kulmavärillä vähän vielä fiksailla. Katot, ei ole jäänyt koloja. Ja sormilla on aina lämmin, tällainen kostea sormi on ihan paras aina tähän tällaiseen häivyttämiseen. Mun on iho vähän huonona, niin laitetaan tuolta. Peitetään
Mä vähän korjaan täältä näitä. Tää on jännä tää loppupätkä tästä kulmakarvasta. Hirmu monelta niin jotenkin unohtuu. Et se jää liian vaaleaksi. Mä muistan itekin nuorempana, kun kulmakarvoja tein, piirtelin, niin se jotenkin jäi aina toi loppupätkä. Se niin tässä kohdassa peilissä se näyttää ihan okolta, että siellähän se on, sit kun sä käännät pään näin, niin se onkin aivan. Eiköhän ne oo siinä. Mä voin nostaa tätä peiliä, niin tästä mä voisin katsoa vähän tarkemmin. Mut joo. Siinäpä ne ois ne kulmakarvat. Et semmoset. Eli siinä oli yksi tapa tehdä kulmakarvoja. Ei varmasti täydellinen eikä kaikkien taiteen lakien mukaisesti tehty, mutta musta sillä tulee ihan kivat kulmakarvat. On varmasti monia muitakin keinoja. Ja mun piti sanoa tuolla videolla, unohdin sanoa tuosta meikkipohjasta, että miten se vaikuttaa siihen kulmavärin tarttuvuuteen. Eli jos sä teet meikittömälle iholle, jos ei esimerkiksi ole edes kosteusvoidetta, niin se ei tartu se väri. Se näyttää sellaiselta ihmeelliseltä, sellaiselta pölyiseltä, tosi kummallisen näköinen. Et siinä pitää olla jonkun verran rasvaa siinä alla, että siihen tarttuu kulmaväri. Ja omasta ihostani, niin älkää ihmetelkö tämä mun iho. Mulla on tosi paha atopia, joka kiukuttelee aina välillä. Se kiukuttelee nytkin, että mulla on tää huivikin tämän takia kaulassa, kun tuo iho on vähän pelottavan näköinen. Mutta toivottavasti oli jollekin kulmakarvafriikille, kuten esimerkiksi minulle. Mulla on ollut joku ihmeobsessio kulmakarvoista varmaan koko ikäni, koska minä en niitä itse omista, johtuisiko siitä. Mutta anyway, toivottavasti oli jollekin jotain apua. Ja varsinkin kun näinä voimakulmakarvojen aikoina, kun ne kulmakarvat ovat niin tärkeät nyt. Joo, kiitos ja anteeksi.